Miten te nyt voitte lähteä tommoseen tuntemattomaan maan ja siis missä te aiotte asua siellä? No Juho on vuokrannut sieltä jo yksiön. Se on kuulemma ihan älyttömän pieni, mutta eiköhän sopu sijaan anna. Kalle, rauhoitu nyt. Mitä sä aiot ylipäätään ryhtyä tekemään siellä? No en mä oikein ehtinyt vielä miettimään. Sitähän sä oot itse aina kehunut, miten hyvin mä sopeudun ja pärjään. Oli edessä sitten mitä tahansa. Eikä sitä koskaan tiedä, mitä tämmönen seikkailu tuo tullessaan. Kalle, sä oot lääkäri täällä. Joo, mut voinhan mä alkaa tehdä lääkärin töitä siellä heti sitten, kun mä oon oppinut puhumaan bulgaariaa. Niin, heti kun sä oot oppinut puhumaan bulgaariaa. Niin. Tosi hyvä idea. Mutta pitäisikö tehdä vähän aikaa ja miettiä sitä? Ei, kyllä mä tiedän, että sä haluu katsoa tämän kortin. Mun mielestä mä ansaitsen jotain hyvää kaiken sen jälkeen, mitä mulle on tapahtunut. No joo, mutta kun... Isä, katso nyt Juhoa. Enhän mä nyt voi tämmöstä herkkupalaa päästää käsistäni. Niin, mä katon nyt siitä. Onhan se siis. Onhan se ja syötävä. Hei, mä voitais ottaa ne lennot jo täksi illaksi. Joo, sehän sopii. Täh?